Okei, täällä on tänään paikan päällä Iida! Sitten Elotoja ja Profeetta ja Pikkappa ja terroristi ja Ilokki. Hei, taaksepäin ei tule kaikki tänne. Iida! Iida! Mama eteen! Kaikki. Kuulaa, lukekaa vähän eteen. Jätkät näette sitä sanoa. Ai kaikki eteen. Kaikki eteen, niin päästä koskettelemaan poikina. On kaikki valmiita? On kaikki valmiita? Kaikki sanoo hei! Eikä loppu grillit yleisesti, nyt kauan. Pois. Mitä? Joo. Hiljaisuutta hiljaisuus on näiden kumin juttu. Hiljaisuus on tuttu, kaikki on sanottu. Se lopetetaan, mikä on otettu, mä pysyn valtaana. Todellisuudessa joudutaan karttaamaan. Jota peluminen sattuu, kerta puuminen tavoitettu. Nyt ymmärrätte, mikä on lysti. Ei se mette, jo mä lysti. Tikkut kiinni tilaroin näin sarvo koskana. Verpaarit esili ja raahoin. Kolmannen viikkoinen mies sanoo kirjojen hiljöön. Hei poika, mä kerran varoita. Mä vielä kerran toistakaa kerran varoita. Pikku istuin toistuessa, talo hiljenee kuuluu poistuessa. Isotuita tuleetti, toisessa lopetetti. Tuo tässä sellaisen käsityksen, taas tässä vaaralaiset ympärykset. Varoitaan teitä, kaikki on voitumaan. Ja kaikki on toistumaan, varoitaan. Kaikki on tavallisesti, ennen kuin varoita nyt en tehti. Varoitaan kaikkia kilpit, jotka itselleen. Varoitaan teitä, kaikki on voitumaan. Ja kaikki on toistumaan, varoitaan. Kaikkia kilpit, tavallisesti, ennen kuin varoita nyt varoitaan kaikkia kilpit, jotka itselleen. Puoltaanko voimii, yhtäältä toimii. Purkkakyy, tarjouttamista lakki. Eikä valottelija, mä tulin tänne näin. Tapalottelija. Hiljaisuus on näiden kumin juttu. Hiljaisuus on tuttu. Kaikki on sanottu. Se lopetetaan, mikä on tehty. Mä pysyn polkkaana. Todellisuudessa joudutaan karkaamaan. Jotta peluminen sattuu. Verkka puuminen on otettu. Nyt ymmärrätte. Mikä on lysti. Eikö se miten ymmärrysti. Mikut kiinni tilonoin näin sano. Koskana verpaalisesti hiljaa raahoi. Tummenen viimoinen mies. Sano kirjojen mies. Et tässä on reform. Mä en vittu tiedä. Varoitaan teitä, kaikki on poistumaan. Ja kaikki on poistumaan, varoitaan. Kaikki on suoraliteetti, ennen kuin varoitaan yhteisesti. Varoitaan kaikkia kilpit, jotka ihmiset. Varoitaan teitä, kaikki on poistumaan. Ja kaikki on poistumaan, varoitaan. Kaikki on suoraliteetti, ennen kuin varoitaan yhteisesti. Varoitaan kaikkia kilpit, jotka ihmiset. Production. Turusta pyyhkä, urpa joka jaantuu, on vielä tytte, nyt kun suuri meppoi, vai estetä millä vittu espoi, treparie, pitää mitään
katsoa edusta. Olen kokeillut ja kysyin sulta, kuten sä luulet olevan. Turun jopo poikki, sä viitit vielä koirin. Ymmärrät nää kun sun viitti menee. Sulla ei oo mitä sun tiedät pääkotas. Sulla ei oo muuta kun kulku sun osaa. Turkokee, tarjoita mun lasti. Eikä mä oo peliä, mut säkin sun silmät on kun kuuntelija. Mä oon pimeän yön ruuhtelija. Tulin taas, kuka sä mulle tulemaan? Mä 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 tulin taas, kuka sä mulle tulemaan? Tuo mun 3-4, ei ku mikään, se oli 3-4. Mä ehdoton numero 1. Täällä on monenlaista, on tappopraktikkoa. On meitä vittu monta, kun tää tuttu kun tuntumatonta. Talia löytää sulle, jotain biisiä mulle. Mitä turpas mulle, ja mikin vuoro sano jotain. Toteutumaton kaveri kans. Ei tarvata vastuuta jäädytä vaan. On uskomatonta, et osaa kuvailla, kun niitä on liian monta. Vittu saat käyttää montaa. Yeah. Mä tulin taas, kuka sä mulle tulemaan? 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 Mä tulin taas, jei! Joo, tällainen pieni välitauko tähän joo.